Suuria uutisia toimintakeskuksella. Tänään 1. päivä huhtikuuta on hyväksytty kauppa, jossa kuurasokeiden toimintakeskus myydään Ruotsin kuurasokeille. Suomen talouden tilanne on vakava ja kuurasokeiden rahoitus pienenee, joten olemme päätyneet vaihtamaan tontin ja rakennukset rahaksi. Mitä tästä seuraa? Asukkaat jäävät vuokralle Ruotsin kuurasokeille. Vapaisiin asuntoihin tulee ruotsalaisia kuurasokeita lomaa viettämään. Kaikki tontin kyltit vaihdetaan ruotsinkielisiksi tänään kello 13 alkaen. Henkilökuntaa ja kuurasokeita opetetaan viittomaan ruotsalaisella viittomakielellä ja ensimmäinen kurssi alkaa tänään kello 13 Ristos Hus ala-aulassa. Salkoon vedetään Ruotsin lippu seuraavana liputuspäivänä. Jatkossa lihapullat tulevat Ikeasta. Seuraava syyskokous järjestetään Ruotsissa ja sinne lennetään yhdistyksen varaamalla lentokoneella. Kuurasokeiden tulevissa kansainvälisissä keilailu- ja sakkikilpailuissa me edustamme Ruotsin maajoukkuetta. Tänään on tarjolla sursill och potatismos, eli hapansilliä ja perunamuusia. Juomaksi tarjolla on kuravettä. Heijasväriä. Oikein hyvää aprillipäivää.